Tää on hyvä juttu, kun se käy pissalla. Iskä lähtee nyt tallille rakentaa lantikkaa. Jaako. Ei haittaa. Mitä kyrvät? Kato! Missä teitä on pidetty? No tuolla noin, paloaseman juuressa. Urheilit sieltä Junnulasta. Niin, tulin käymään nopeasti. Maali kuivuu siellä. Niin. Millä sinne Junnutalliin pääsee? Siellä osataan tehdä nämä hommat sillä, että ei tarvitse saatana täällä tallilla olla koko aika. Säkin käy täällä vittuilla ja juo kaljaa. Aika hieno. Pizzamestareiden kautta tulee tänne vittuilla. Aika hieno. Kyllä. Hyvä, kun tuli. Kävin tänään tosiaan tuon Huttusen kanssa lounaalla siinä ja se oli eilen vähän viskipäissään vissiin ollut, mutta mä sille siinä sitten sanoin, että kun mä nyt lauantaina aika pitkään siinä niiden tallilla oli ja sitä autoa kattelin joka suunnasta vähän tarkemmin ja sanoin sille, että sanon ihan rehellisesti, että mä haen mitään niin kuin vittuilua enkä mitään muuta, mutta että vähän taitaa tulla kiire. Niin. Vastaus, mitä? Niin sit se on, no eihän siinä nyt oo, kun luettelin ihan vitun pitkän listan kaikkein paskaa. Eihän siinä nyt oo, kun noin. Ja sitten mä ajattelin, no okei, selvä, että ei sitten mitään hyvä, jos homma on ihan hanskassa. Justi oma hommansa saattaa vielä olla. Siinä vaiheessa, kun me päästiin kasaan sitä autoa, niin meillähän oli aikaa vielä ihan hyvin jäljellä, että todettiin, että ei meillä tässä nyt ainakaan mitään sitten paniikkia tarvitse pitää tuon kasaamisen kanssa ja että saadaan kyllä varmasti auto valmiiksi siinä hyvissä ajoin ja me oltiin ihan hyvillä mielillä, saatiin rauhassa kasailla sitten autoa vaan ja loppua kohti. Ei ehkä tuommoisista kannata kauheasti välittää, jos tulee pieni naarmu tuohon. Ensimmäinen pusikko. Kyllä. Komeita kesiä. Katsottiin siihen juomaan ja saadaan tänään epoksia. T-shirt. Ihmetyttää se, kun Rikukin siellä tärisi, että teillähän on siellä vaikka mitä vielä tekemättä, niin ollaan jo aika paljon tehtykin, niin eihän tässä on muuta kuin parit saumat ja kittiä ja väri niskaan. Niin. Tämä on pitkällä. No viimeisiä täältä on unohtunut saumat hitsata. Noin mä hitsaan ne. Sitten mä korjaan tuulilasi alareunan, kun se on ihan mätä. Sitten tarvitsisi korjata vielä takaluukun yläreuna, joka on mätä. Sitten tässä on varmaan oikeasti hitsattu lähestulkoon kaikki. Peltiä sitten loppupeleissä menikin aika paljon, plus sitten kaikki putket ja systeemit, niin mä en muista montako arkkia mä, onkohan mä 6 niitä. Kuitenkin meni peltiä meni. Arkeittain meni peltiä. Me ruvettiin Samin kanssa sitten asentamaan noita ikkunoita paikalle ja sehän on näissä aika mukava vanhoissa autoissa, kun ei ole mitään liimalaseja, että kaikki on tuommoisella kumihuulostiivisteellä. Siinä uusi tuulilasin alareuna.
Ei se siihen kun 200 ajaa, niin... No, ei se sitä ainakaan enää irti lähde, se on aina varma. Joo, eiköhän siinä nyt ihan vesikin pysy oikealla puolella. Kello on nyt, onko se 8:30-9? Vedetään sisälle maalit, suojataan, vedetään päälle epoksit, annetaan tunti kuivua ja vedetään keltainen Raptori. Aika arvioitu 1-2 aikaa meillä on. Puolen yön jälkeen niin meillä on tipun keltainen paholainen tuo. Ja sitten mä tönään tän rungon vielä alle ja pistän junnuille kuvan, että tapahtuu. Käy katsomassa koko jakso Discovery Plusasta. Jo lapsena se alkoi, kuka ties. Ei liity siihen ulkonäkö, viisaus ei kunto, vain että musta kasvoi transit mies.